Britney Spears tunnetaan paitsi musiikistaan myös lööppilehtien hurjista otsikoista. Viime aikojen holhouskiistassa tätä laulajaa kohtaan on osoitettu paljon myötätuntoa, mutta samalla hänet on jälleen nostettu rajujen paljastusjuttujen päähahmoksi. Nähdäänkö me nyt todella mediaspektaakkelin läpi vai onko tämän laulajan ympärille syntynyt taas uusi sirkus? Siitä me tehdään tällä kertaa strippaus. Moikka, mä oon Matti ja tässä sarjassa mä yritän tiivistää sarjakuvastrippeihin tositarinoita nykymaailmasta. Katsojat on toivoneet, että mä tekisin videon Britney Spearsista, joten mä päätin nyt toteuttaa tämän toiveen ja tutustua tähän kyseenalaistettuun holhousjärjestelyyn. Mä en ollut seurannut tätä aihetta kovin tarkkaan, mutta nyt siitä lukiessani ja dokumentteja katsellessani mulle heräsi ajatuksia siitä, että onko meissä tarpeeksi halua nähdä niiden mediaesitysten taakse ja mitä hyvää tämmöisen kohun kyttäämisestä voisi seurata. Katsotaan ensin, minkälainen tie johti tähän holhoukseen. 90-luvun alkuvuosina Disney Channel esittää tuoretta versiointia vanhasta mikkihiiriteemaisesta varieté-ohjelmasta. Uudessa Mickey Mouse Club-sarjassa ryhmä energisiä lapsitähtiä viihdyttää yleisöä esimerkiksi tanssin ja laulun keinoin. Moni esiintyjistä saa uralleen räjähtävän lähdön. Sarjassa nimittäin nähdään muun muassa Justin Timberlake, Christina Aguilera, Ryan Gosling ja eräs Britney Spears. Mickey Mouse Club päättyy vuonna 1994 ja Britney palaa arkeen pienessä Kentwoodin kaupungissa, jossa hän asuu äitinsä Lynn Spearsin, isänsä Jamie Spearsin sekä sisarustensa kanssa. Pyrkimykset kohti musiikkiuraa jatkuu eikä Britney elä tavallisen teinin elämää kauaa. Britneyn ollessa vasta 16 Jive Records lähettää taitavan laulajan Tukholmaan valmistelemaan levyä ruotsalaisten hittinikkareiden kanssa. Britneystä kuoriutuu todellinen supertähti ja jo ensimmäinen single-julkaisu Baby One More Time on jättimäinen hitti. Teini-popparista tulee nopeasti maailmanlaajuinen ilmiö. Kappaleista ikivihreään asemaan päätyy esimerkiksi toisen levyn Oops I Did It Again, kolmannen albumin I'm a Slave for You ja neljännen levyn ikoniset Toxic ja Every Time. Britneyn asemaa uutena kyseenalaistamattomana megatähtenä kuvaa hänen epävirallinen lempinimensä, popin prinsessa. Pelkkä muusikkous ei kuitenkaan riitä nykyajan starana olemiseen, sillä suuri yleisö tahtoo seurata julkista kokonaisvaltaisena spektaakkelina. Britneyn kohdalla tämä tarkoittaa yksityiselämän herkeämätöntä tarkkailua, kuten sen seuraamista, miten hän menee naimisiin tanssia Kevin Federlinein kanssa, saa 2 lasta ja suoriutuu äitiydestä. 2000-luvulla paparazzi-kulttuuri näyttää käyvän ylikierroksilla ja lehdet tarjoaa suuria summia julkisten kuvista. Myös Britneyä piiritetään hänen liikkuessaan ulkona ja mitä kehnommin hänellä näyttää avioeron, huoltajuuskiistan ja juhlinnan suhteen menevän, sitä enemmän kuvilla repostellaan. Spearsin elämä itsessään on ikään kuin show. Vuoden 2007 tienoilla nämä Spearsin vastoinkäymiset näyttää kasaantuvan. Kun hän pyörii näyttävästi yöelämässä, lehdet kirjoittaa hurjasta syöksykierteestä. Hänen ex-miehensä haluaa lasten huoltajuuden itselleen ja Britney käy vieroitushoidossa. Spearsin henkilökohtaisen spektaakkelin käännekohtana esitetään usein yö, jolloin hän marssi paparazzien silmien alla kampaamoon ajelemaan hiuksensa pois. Kaljuna hänen kerrotaan sanoneen, "Olen väsynyt siihen, että kaikki koskevat minuun." Tässä vaiheessa Britneyn lasten ensisijainen huoltajuus on annettu lasten isälle Kevin Federlinelle ja he vierailee äitinsä luona. Erään vierailukerran päätteeksi Britney ei suostu heti luovuttamaan nuorempaa lasta takaisin ja Federline soittaa Spearsin talolle virkavallan. Britneyn kerrotaan kärsineen hermoromahduksesta ja hänet otetaan psykiatriseen hoitoon vasten tahtoa. Näiden vaiheiden jälkeen hänen isänsä Jamie Spears hakee oikeudelta päätöstä, jonka mukaan isästä tulisi aikuisen tyttärensä holhooja. Laittakaapa muuten taidekritiikkiä mun piirroksista kommentteihin. Mä aina nostan sieltä parhaat roustaukset mukaan seuraavaan videoon. Britney Spears päätyi siis esiintymislavoiltaan juorulehtiin ja lopulta tilanteeseen, jossa hänen mielenterveytensä kerrotaan järkkyneen. Median tutkimuksessa puhutaan usein asioiden kehystämisestä, eli siitä, miten joku tapahtuma tai ihminen päätetään esittää ja millainen konteksti asioille annetaan. Britneyn tapauksessa lehdistön kehyksiksi valikoitu aika nopeasti tämä NS-syöksykierren näkökulma. Suuri yleisö oli seurannut tätä julkista näytöstä niin kauan, että ehkä sillä saattoi olla vaikutuksensa siihen, ettei Britneyn asettamista holhoukseen kyseenalaistettu ainakaan kovin äänekkäästi. Katsotaan seuraavaksi, mitä holhous Britneyn tapauksessa tarkoitti ja miten tilanne alkoi herättää epäilyksiä.
Paljon uutisoidun hermoromahduksen jälkeen Britneyn isä Jamie Spears hakee oikeutta toimia väliaikaisesti tyttärensä holhoojana. Lehtijuttujen mukaan esillä on ollut huoli siitä, onko laulaja vaaraksi itselleen tai vaarassa joutua hyväksi käyttäjien uhriksi. Kalifornialainen tuomioistuin arvioi, että järjestely on Britneyn tilanteessa tarpeen ja määrää tämän holhouksen alaiseksi helmikuussa 2008. Holhous on eräänlainen edunvalvontajärjestely, jonka alkuperäinen tarkoitus on suojella ihmistä, jonka ei katsota kykenevän huolehtimaan itsestään. Tällöin toinen henkilö voidaan nimittää ottamaan vastuu holhottavan asioista. Tähän määräykseen voi johtaa muun muassa erilaiset terveydelliset syyt, kuten dementia ja mielenterveyden häiriöt. Britneyn tapauksessa holhous kohdistuu sekä häneen henkilönä että hänen omaisuutensa. Henkilöön kohdistuva holhous tarkoittaa, että isä Jamie voi esimerkiksi tehdä lähes mitä tahansa päätöksiä tyttärensä puolesta. Omaisuuteen kohdistuva taas tarkoittaa sitä, että myös Britneyn miljoonien arvoiset raha-asiat on holhoojan hallinnassa. Tämän jälkeen Britneyä ei enää juuri nähdä kohujen keskiössä, mutta muualla kylläkin. Melko nopeasti tämän järjestelyn astuttua voimaan Spears palaa keikkalavoille, levytysstudioon ja kiertueelle. Spears näyttää siis jatkavan musiikkiuraansa täydellä teholla holhoukseen johtaneesta vaiheesta huolimatta. Alun perin väliaikainen holhousjärjestely muutetaan lokakuussa 2008 pysyväksi ja laulajan fanit suhtautuu tilanteeseen epäilevästi. Voiko tosiaan olla, että melko äärimmäisiin tapauksiin tarkoitettu edunvalvonta on ainoa tapa auttaa Britneyä, joka kuitenkin jatkaa töitään? Tilanne on erikoinen, sillä laulajan bisnekset varmistaa myös holhoojille tulovirran. Fanit esimerkiksi perustaa jo vuonna 2009 freebritney.net-verkkosivun, jossa seurataan laulajan vaiheita isänsä holhouksessa. Melko varhaisesta vaiheesta alkaen ihailijat siis spekuloi sillä, onko Britney tyytyväinen tilanteeseen vai onko siitä hänelle peräti haittaa. Holhooja kun voi teoriassa rajoittaa hänen liikkumistaan, ihmissuhteita ynnä muuta. Vuodet vierii ja Britneyn ura näyttää rullaavan. Hän muun muassa esittää 4 vuoden ajan jatkuvaa konserttisarjaa Las Vegasissa. Vuonna 2019 tilanne näyttää kuitenkin suistuvan raiteiltaan. Lyhyen ajan sisällä holhooja isä sairastuu vakavasti, tulevat konsertit perutaan ja Britneyn kerrotaan menevän psykiatriseen hoitoon henkisen kärsimyksen takia. Tässä kohtaa fanit on jo jonkun aikaa kytänneet laulajan hyvin persoonallista Instagram-sivua ja jopa arvelleet, voisiko julkaisuista päätellä jotain kulissien takana tapahtuvista asioista. Ilmassa on spekulointia siitä, kuinka paljon Britneyn elämää rajoitetaan ja miten häntä tarkalleen ottaen ohjaillaan. Fanien pitämässä Britney's Gram-podcastissa tarkoituksena on analysoida humoristisesti näitä Spearsin Insta-julkaisuja. Mutta sävy muuttuu viimeistään, kun podcastin juontajat saa anonyymin vihjeen, jonka mukaan Britney olisi viety hoitoon vasten tahtoaan ja häntä muun muassa painostettaisiin ottamaan lääkkeitä. Vaikka noita tietoja on hankalaa vahvistaa, niin joka tapauksessa Free Britney-liike herää todenteolla henkiin ja aihe kiinnittää myös tiedotusvälineiden huomioon. Jotain näyttää olevan alkamassa, sillä kun Britney vierailee toukokuussa 2019 äitinsä kanssa oikeudessa, tuomari määrää holhouksen uudelleen arvioitavaksi. Tähän soppaan muuten liittyy semmosiakin yksityiskohtia, joihin mä en tässä nyt mene syvemmälle. Eri vaiheissa Britneystä ja hänen omaisuudestaan on ollut sen isän lisäksi päättämässä muitakin ihmisiä, kuten asianajajia. Free Britney-liike syntyi siis paitsi fanien intohimosta, myös siitä tosiasiasta, että Britney ei näytä sopivan siihen käsitykseen, mikä meillä holhouksen alaisista ihmisistä on. Hän on nuori ja tekee luovaa, raskasta työtä. Silti on hyvä pitää mielessä, että hänen varsinaisesta mielenterveydestään ei voi lehtijuttujen tai fanikampanjan perusteella tehdä pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Spearsin isä Jamie kritisoi lehdistössä tätä liikehdintää salaliittoteorioiksi, mutta mikään ei näytä enää sammuttavan yleistä kiinnostusta Britneyn tilannetta kohtaan. Kaikki näyttää liikkuvan kohti julkista välienselvittelyä. Viimeistään vuonna 2020 käy selväksi, että Britney todella itse tahtoo holhouksen päättyvän. Hänen asianajajansa kertoo oikeudelle, että laulaja vastustaa isänsä pyrkimyksiä salata tämä toive. Asianajaja pyytää Jamie Spearsin poistamista holhoojan roolista, mutta muutos hylätään. Helmikuussa 2021 New York Times tuottaa Framing Britney Spears-nimisen dokumentin, jossa käydään läpi tähden mediakohtelua ja luodaan kriittinen katsaus holhoukseen. Elokuvaa kehutaan ja Spearsin taistelusta holhousta vastaan tulee aiempaakin suurempi puheenaihe. Oikeustaistelu muuttuu vääjäämättä omaksi mediaspektaakkelikseen, eikä lehtijutuille ja somekuohunnalle näy loppua. Vaikka ajat on muuttunut, Britney on jälleen huomion keskipisteenä skandaalin takia.
Niitä dokumenttielokuviakin on useita, ja vaikka niiden motivaatio kumpuaa holhouskamppailusta, niissä usein toistetaan juuri Britneyn heikoimpien hetkien kuvastoa. Vaikka elokuvien sävy on ainakin pinnalta myötätuntoinen, mieleen nousee ajatus siitä, kehystetäänkö Britney taas uuden irvokkaan sotkun kautta. Siinä missä aiemmin keskityttiin Britneyn suhteisiin ja päihteiden käyttöön, nyt makustellaan holhouksen kauheudella. Kehykset on vaihtunut, mutta nähdäänkö ja esitetäänkö Spearsia tässäkään sirkuksessa aina inhimillisesti? Joka tapauksessa New York Times paljastaa pian huolestuttavia tietoja tämän holhouksen ankaruudesta. Lehden mukaan holhoojat ovat kuin ovatkin pitäneet todella tiukkaa kontrollia siitä, ketä Britney saa tavata, mitä hän saa ostaa ja mitä töitä hänen on tehtävä. Lisäksi hänen henkilökohtaista viestintäänsä on seurattu matkapuhelinta urkkimalla. Viimein kesäkuussa 2021 saapuu päivä, jolloin Britney itse puhuu oikeudessa julkisesti. Suurelle yleisölle vahvistuu, ettei hän todellakaan ole ollut tyytyväinen 13 vuoden holhoukseen. Britneyn mukaan hän kokee olonsa turvattomaksi. Häntä on pakotettu esiintymään ja ottamaan lääkkeitä, hän ei esimerkiksi saa mennä naimisiin tai saada lapsia, sillä hänelle on asetettu kierukka, jonka poistoa holhoojat eivät salli. Olen kyllästynyt tuntemaan oloni yksinäiseksi. Ansaitsen samat oikeudet kuin muutkin, saada lapsen, perheen, mitä vain näistä asioista ja enemmänkin. Syyskuussa oikeus myöntyy poistamaan Jamie Spearsin roolistaan väliaikaisesti, mutta Britney on yhä holhousmääräyksen alla. Syksyllä jatkuvissa oikeuskäsittelyissä on sekin kieropiirre, että Britneyn omaisuudesta maksetaan sekä hänen asianajajansa että nykyisten holhoojien edustajien palkat. Eli koska holhoojat edustaa yhä Britneyä itseään, hän maksaa kaikkien kulut. 12. marraskuuta 2021 asiaan saadaan päätös. Mikään osapuoli ei enää oikeudessa vastusta edunvalvonnan päättämistä, ja tuomari Brenda Perry lausuu: oikeus toteaa, ettei Britney Jean Spearsin holhous ole enää tarpeellista. 13 vuotta kestänyt järjestely päätetään ja fanit juhlii. Britney kirjoittaa Instagramissa: paras päivä ikinä. Näin tämä tarina näyttää nyt ainakin joksikin aikaa päättyneen. Voi toki olla, että jatkossa nähdään vielä sen selvittelyä, onko Britneyn holhoojat syyllistynyt menettelyissään väärinkäytöksiin. Mä kiinnitin aiemmin huomiota siihen, että eikö tässä viime aikojenkin tavassa kehystää Britney voi edelleen nähdä sen vuosituhannen alun tirkistelevän sävyn, jossa kyse on lähinnä tilanteen kauhistelusta. Toisaalta, jos tällaisesta kohusta pystyy erottamaan pelkän spektaakkelin sijaan jonkin uuden näkökulman yhteiskuntaan, siitä voi seurata jotain hyvää. Esimerkiksi Britneyn saagasta seurasi niin sanotun vapautumisen lisäksi se, että Yhdysvalloissa on tehty lakialoite, jolla pyritään suojaamaan kaikkia holhouksessa olevia muun muassa eturistiriidoilta, kuten tilanteilta, joissa holhoojalla saattaa olla mielessä jotain muuta kuin holhottavan hyvinvointi. Iso vastuu siitä, että tällaiset mediatapahtumat esitetään rakentavalla tavalla, on ihmisillä niin kuin minä, sillä mähän teen tässä ihan samaa kuin ne Free Britney-dokumentit. Yrittäessäni tiivistää tämän tapahtumaketjun pakettiin mä luon väkisinkin jonkinlaisen kuvan todellisuudesta, vaikka oikeasti mä en tunne todellisuutta, sitä mitä Britney tarvitsee, millainen hänen vointinsa on ja miten hän jatkossa pärjää. Siteeraan vielä Britneyn Circus-kappaleen ensimmäisiä säkeitä. Maailmassa on vain kahdenlaisia ihmisiä, niitä, jotka viihdyttävät ja niitä, jotka havainnoivat. Jos te haluatte nähdä behind the scenes matskua tämän sarjan tekemisestä, niin seuratkaa toki mua myös Instagramissa ja Twitchissä, jossa mä piirrän aina välillä näitä kuvia live-striimeissä. Näiden jaksojen tekemisessä on mukana myös graafikko Saara Paasikivi ja meidän uusi animointiheppu Timo Korpi. Muistakaa ehdottaa kommenteissa uusia jaksoja ja tulkaa takaisin, kun seuraava jakso ilmestyy. Nähdään taas!